Tervehdys kaikille ja tervetuloa webinaariin. Minä olen Katri Viitanen Metsä Groupin markkinoinnista ja käyn tässä aluksi läpi muutamalla sanalla illan kulkua. Eli tänään webinaarin aiheena on puukaupan uudet hinnoittelumuodot ja niistä kertoo meille johtaja Juha Jumppanen, joka on puukaupan ja metsäpalveluiden johtajana ja ostopäällikkö Petri Tahvanainen. Ja tässä teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. Voitte kirjoittaa sinne chattiin kysymyksiä, kommentteja ja niitä käydään läpi sitten alustuksen jälkeen. Mutta niitä kysymyksiä voitte lähteä heti tässä alussakin tai esityksen aikana käymään kirjoittamaan sinne chattiosioon, niin niitä käydään sitten läpi. Eli kollegani Laura Lenkkeri käy kysymyksiä läpi. Webinaari kestää noin tunnin ajan, eli kello 19 pyritään sitten lopettelemaan. Ja tuossa on vielä meidän asiakaspalvelun yhteystiedot, eli sieltä voitte kysyä neuvoa niin puukauppa-asioihin, metsähoitoasioihin kuin sitten Metsäliitto-osuuskunnan jäsenasioihinkin. Mutta pidemmittä puheitta, niin lähdetään aiheen kimppuun ja annankin tässä puheenvuoron Juha Jumppaselle. Ole hyvä. Kiitos Katri. Arvoisat Metsäliitto-osuuskunnan jäsenet ja metsäomistajat, oikein hyvää iltaa myös minun puolesta ja tervetuloa meidän webinaariin uusista hinnoittelumenetelmistä. Mun nimi on tosiaan Jumppasen Juha ja vastailin Suomessa puukaupasta ja metsäpalveluliiketoiminnasta. Ja lähdetään suoraan asiaan. En malta kuitenkin tähän alkuun olla näyttämättä kuvaa Metsä Groupin investointiohjelmasta. Eli 2015-2018 investoitiin noin 2 miljardia euroa ja tällä hetkellä meillä on menossa 19-23 niin noin 2,5 miljardin euron investointiohjelma ja tätä on tietysti aina mukava metsänomistajille näyttää. Ehkä tuolta uudesta investointiohjelmasta voisi poimia kaksi hanketta, jotka erityisesti koskee Suomea ja suomalaisia metsäomistajia, eli Kemin biotuotetehdas 1,6 miljardin euron hanke, joka lisää puun käyttöä 4,5 miljoonaa mottia, valmistuu 2023 syksyllä käyntiin lähtö, ja sitten toisena ehkä tuo Rauman saha, maailman modernein saha, noin 200 miljoonan euron hanke, joka valmistuu vuoden päästä syksyllä, ja lisää puun käyttöä 1,5 miljoonaa kuutiota. Eli niin kuin näkyy, niin konserni on vahvasti investointi kehittymismoodissa ja meidän tarkoitus Metsä Groupissa on edistää bio- ja kiertotaloutta jalostamalla pohjoisesta puusta tehokkaasti ensiluokkaisia tuotteita ja halutaan olla paras kumppani vastuullisen liiketoiminnan kehittämiseen. Mutta nämä on hyviä uutisia metsänomistajan kannalta ja tietysti puun kysynnän lisäys tarkoittaa sitä, että myös metsätalouden kannattavuus sitten Suomessa sitä myöten automaattisesti paranee. Sitten jos mennään näihin hinnoittelumenetelmiin Suomessa, niin pitkään perinteisesti mehän on käyty puukauppaa puutavaralajeittain, eli siellä on puulajeittain tukki ja kuitupuu erillisesti hinnoiteltu. Ja voisi sanoa näin, että viime vuosina sitten runkohinnoittelu päätehakkuilla on selkeästi lisääntynyt. Me Metsä Groupissa ollaan käytetty runkohinnoittelu päätehakkuilla vähän yli 10 vuotta. Toki niin, että voisi sanoa, että viimeisen 3 vuoden aikana se on sitten vahvemmin tullut meidän työkalupakkiin ja tänä vuonna niin on ollut vahvaa kehitystä sillä rintamalla.
No miksi me on lähdetty sitten puun hinnoittelua kehittämään ja miksi me ollaan nyt harvennuksille tuomassa uutta hinnoittelumenetelmää, niin oikeastaan tausta lähtee pitkästi myös meidän omistajien tahtotilasta, eli omistajastrategian mukaisesti niin Metsä Group haluaa kehittää jalostusarvopohjaista puun hinnoittelua Suomessa. Ja tietyllä tapaa voisi todeta, että me ollaan oltu tällä puolella edelläkävijä, eli mäntytukin laatuhinnoittelu tuotiin toistakymmentä vuotta sitten vahvasti markkinoille. Sitten me ollaan hankintapuussa, nimenomaan hankintatukissa kehitetty matriisihinnoittelua ja niin edespäin. Ja nyt ollaan sinne harvennuksille tuomassa sitten alan edelläkävijänä niin uutta hinnoittelumuotoa. Ja me tehtiin taustatutkimuksia 2019-2020. Eli tämmöistä hinnoittelumuotoa haluttiin tuoda harvennuksille, joka vapauttaa tämän katkonnan. Eli ei ole enää kiinni perinteisessä tukkikuiturajassa. Ja 2019 pilotoitiin rungon osa hinnoittelua tuolla Pirkanmaan suunnassa yksityismetsien puukaupassa. Ja sitten viime vuonna pilotoitiin tätä järeysrunkohinnoittelua, josta kohta sitten kerromme tarkemmin. Ja toki rungon osa hinnoittelun ihan ensimmäinen pilottiuudistushakkuilla taisi olla 2008 yksityismetsien puukaupassa, että ei sinänsä ole aivan uusi asia, että näitä hinnoittelumenetelmiä kehitetään. Ja metsäomistajilta saatiin todella hyvää palautetta tuosta järeysrunkohinnoittelusta harvennuksille ja kokonaisuus huomioiden, niin sitten me päädyttiin harvennuksilla tähän järeysrunkohinnoitteluun. Tässä on periaatekuva näistä erilaisista hinnoittelumenetelmistä. Ja tässä näkyy vasemman puolella tämä perinteinen puutavaralajimenetelmä, eli kuitupuu männyllä otetaan 6 senttiin ja kuusella 7 senttiin silloin, kun hakataan hioketta, ja jos hakataan 6 sellua, niin sitten kuusihan menee myös tuohon 6 senttiin, ja männyllä ja kuusella nämä perinteiset tukkirajat, eli mänty 15, 6, 6, 16, niin kuin pitkään Suomessa on ollut tapana. Ja silloinhan tukilla on omat mitta- ja laatuvaatimukset, eli tekninen laatu, ja silloin tukista maksetaan tukin hinta ja kuitupuusta kuitupuun hinta, ja latvusmassaa lähinnä kerätään sitten päätehakkuilta. Mitä runkohinta sitten tarkoittaa, niin tarkoittaa sitä, että meillä on 1 euroa per motti hinta koko sille käyttöpuun niin kuin käyttöosalle, eli jos puhutaan männystä, niin sinne 6 senttiin, jos puhutaan kuusesta, niin sinne 7 senttiin. Eli yksi hinta riippumatta siitä, katkotaanko tästä puusta karrikoiden niin 10 sentin pätkiä vai 6 metrin pätkiä, niin se on sama hinta metsänomistajalle. Eli silloin me saadaan vapaasti katkoa se puu siten, että se puun jalostusarvo eri markkinatilanteissa maksimoituu, ja se ei sitten vaikuta millään tavalla metsänomistajan tulon muodostukseen. Ja sitten on vielä yhtenä vaihtoehtona tämä rungon osahinnoittelu, josta me nyt sitten tässä vaiheessa luovuttiin, ja me ruvetaan tätä runkohinnoittelua, nimenomaan järeysrunkohinnoittelua, tuomaan sinne harvennuksille. Eli rungonosahinta noin teknisesti tarkoittaa sitä, että puussa on erilaisia läpimittavyöhykkeitä, eli esimerkinomaisesti voisi olla vaikka vyöhyke 20-25 senttiä ja sitten 20-13 senttiä. Ja esimerkiksi tämä kuusitukkipätkä, mikä tästä on katkaistu, niin hinnoiteltaisiin osittain tämän Ositteen 3 mukaisella hinnalla ja osittain tämän ositteen 2 mukaisella hinnalla. Eli tässä se hinnoittelu tapahtuu sen puun järeysvyöhykkeen mukaan, riippumatta siitä, että mihin kohti se järeysvyöhyke sitä katkaistua kappaletta sitten sattuu. Mutta tämä on aika monimutkainen, ainakin näin metsänomistajat sen koki, ja sen takia me tähän
runkohinnoitteluun uudistushakkuilla ja järeysrunkohinnoitteluun harvennushakkuilla sitten päädyttiin. Tässä ehkä vielä hinnoittelumenetelmien vertailua. Eli tämä perinteinen puutavaralajimenetelmä on tietysti hyvin, hyvin tuttu, tunnettu, vakiintunut. Siinä on hyvä se, että meillä on Suomessa hyvät puun hintatilastot. Tukin tekninen laatu tulee huomioitua automaattisesti sen katkonnan kautta, eli jos tukki ei sitten täytä sahauksen mitta- ja laatuvaatimuksia, niin sitten se tietenkin menee kuituun. Korrelaatio tuki järeyden ja puuhinnan välillä on PTL-hinnoittelussa niin kuin rajallinen. Toki siellä korrelaatiota on, mutta se on rajallinen ja se on ainakin niin kuin meidän näkökulmasta niin ei niin hyvä juttu. Meidän näkökulmasta PTL-hinnoittelussa on aina, ja me aina alleviivaan sitä, että me aina noudatetaan kaupan ehtoja, eli sovittua tukkikuiturajaa. Eli tukki hakataan PTL-kaupassa aina tarkkaan talteen, mikä on meille niin kuin kunnia-asia, mutta toisaalta se tekee meille sen haitan, että me ollaan sidottuja erilaisissa sahatavaran markkinatilanteissa, niin siihen yhteen latvan läpimittaan. Eli me ei pystytä katkomaan sitä runkoa optimaalisesti ja saamaan sitä parasta jalostusarvoa irti, mikä on tietysti metsänomistajankin etu. Ja kannustavuus hyvänlaatuisten kohtuullisen järeiden runkojen kasvattamiseen PTL-hinnoittelussa on niin kuin heikohko, sanotaanko nyt näin. Runkohinnan etu ja menetelmä on hyvin yksinkertainen, hintoja on helppo vertailla. Katkonta ei vaikuta puukaupan arvoon, eli tältä osin se riski on ostajalla. Pystytään vapaasti katkomaan sahatavaran markkinatilanteen mukaan puutavara. Ja sitten se mahdollistaa myös tietysti logistista tehokkuutta, eli esimerkkinä, että voidaan sitten sahan lähellä toimia eri tavalla kuin sellutehtaan lähellä, ottaen huomioon markkinatilanne ja niin edespäin. Runkohinnoittelu on mun mielestä hyvin helposti ymmärrettävä menetelmä. Ja kun me otetaan mukaan tämä järeyden mukaan muuttuva runkohinta, eli järeysrunkohinta, niin silloin tämä soveltuu myös harvennuksille. Eli kiinteä runkohinta nähdään, että se ei harvennuksille kovin hyvin soveltus, koska silloin jollekin toimijalle voisi tulla houkutus ottaa sieltä harvennuksilta niitä järeitä puita pois ja sillä tavalla optimoida sitä leimikon saantoa omasta näkökulmasta. Me halutaan toimia niin kuin avoimin kortein ja sen takia, että tämä muuttuva runkohinta on harvennuksille hyvä. Eli jos poistetaan pientä puustoa, niin silloin se hinta on sen mukaan, ja jos poistaa järeitä puustoon, niin silloin se hinta selkeästi nousee ja on niin kuin oikeudenmukainen. Toki korostan sitä, että aina noudatetaan sitä harvennusmallia, mikä puukaupalla on metsäomistajan kanssa sovittu. Eli jos meidän kanssa tekee puukauppa ja kaupalla sovitaan, että se hakataan alaharvennuksena, niin silloin se todella hakataan alaharvennuksena. Ja jos toisaalta sovitaan, että tehdään yläharvennus, niin se tehdään yläharvennuksena. Että meidän osalta niin se riski on tai sitä riskiä ei ole, mutta koska ollaan kilpailulla markkinoilla, niin haluttiin semmoinen menetelmä, että se on läpinäkyvä metsänomistajan suuntaan. Totta kai runkohinnoittelussa puun ostajan riski kasvaa. Rungon osahinnoittelussa menetelmä on teknisesti hyvä, mahdollistaa vapaan katkonnan logistisen tehokkuuden, on ehkä hieman monimutkaisesti ymmärrettävä, vaikkakin teknisesti hyvä ja tarjousten vertailu hieman vaikeampaa kuin tässä runkohinnoittelussa ja sen takia me tähän runkohintaan sitten päädyttiin. Oikeastaan tässä tiiviisti taustaa, miksi ollaan hinnoittelua kehittelemässä ja minkä takia ollaan harvennuksilla tähän järeysrunkohintaan päädytty. Ja nyt meidän ostopäällikkö Petri Tahvanainen kertoo sitten tarkemmin, miten tämä järeysrunkohinta harvennusten hinnoittelussa toimii.
Petri, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolesta. Ja nimi on Tahvonaisen Petri ja toimin Suomen puuhankinnassa koko Suomen osalta ostopäällikkönä. Ja muun muassa näissä erinäköisissä kehityshankkeissa on täällä taustalla ollut suunnittelemassa näitä asioita. Ja seuraavaksi lähdetään puhumaan tästä järjestysrunkohinnoittelusta ja myös puhutaan sitten tästä runkohinnoittelustakin, niin eiköhän mene seuraavalle kalvolle. Ja tosiaankin järjestysrunkohinta on otettu käyttöön harvennuksilla ja me otettiin tämä käyttöön tuossa juhannusviikolla tämän kesän aikana. Ja järjestysrunkohintahan tarkoittaa lyhykäisyydessään sitä, että harvennettavat puut ostetaan kokonaisina runkoina. Ja silloin se tarkoittaa myös sitä, että koko rungolle maksetaan sama kuutiohinta, eli sen rungon käyttöosan mukaan, olipa se rungon käyttöosa päättyy männyllä 6 senttiä tai kuusilla 7 senttiä, niin sille käyttöosalle maksetaan sama euroa per kuutiometri hinta. Ja metsäomistajan sama hinta määräytyy poistettavien puiden keskijärjen mukaan, ihan reilun pelin mukaan. Ja se, mikä tässä on niin kuin hyvää verrattuna tuohon tavaralajimenetelmään, niin tämä runkojen katkonta ei vaikuta metsäomistajan saamaan puukauppatuloon, vaan tosiaankin kun sille maksetaan sille käyttöiselle sama hinta, niin kuin Juha tuossa aikaisemmin jo sanoi, niin vaikka se leikkisesti pätkittäisiin puolen metrin pätkiin, niin se ei vaikuta sitten metsäomistajan saamaan kantorahatuloon. Olennaista tässä on tämä poistettavien puiden laatu ja järeys. Eli kun meidän metsäasiantuntija lähtee tätä järeysrunkohinnattelua miettimään ja katsomaan, niin metsäasiantuntija arvioi muun muassa tämän kasvupaikan, puuston järeyden ja puuston laadun perusteella sitten tällaisia tunnuksia, minkä perusteella arvioidaan sitten sen sitten niin kuin harvennuksen poistuman keskijäreys. Ja näiden tietojen perusteella sitten määritellään leimikolle puulajeittain arvioitu runkohinta. Ja järjestysrunkohinnoittelussahan meidän niin kuin runkohinnoiteltavat puulajit on sekä mänty että kuusi. Lehtipuulla me käytetään puutavaralajihinnoittelua ja sitten laholle on vielä määritelty erikseen oma. Ja tämä tulee vain siitä yksinkertaisesta syystä, että lehtipuiden niin kuin järeyden arviointi on hieman hankalampaa ja haasteellisempaa ja tekniset laadut on siellä niin moninaisia, että me on haluttu pitäytyä tässä niin kuin selkeissä puulajeissa, männyssä ja kuusessa. Metsäomistaja saa metsäasiantuntijalta arvion siitä, mikä on kaadettujen runkojen keskijäreys ja puulajille maksettava runkohinta sille männylle ja kuuselle per kuutiometri. Tämähän tämä periaate kaikessa yksinkertaisuudessaan on. Järjestysrunkohinta elää poistuman mukaan, eli metsäomistaja saa puukaupan yhteydessä taulukon, josta hän näkee, miten eri puulajien kuutiohinta muuttaa, jos järjestys puuttuu arvioidusta. Eli meillä on tehty sillä tavalla, että me on sekä kuusi että mänty luokiteltu 10 litran luokkiin, ja hinta voi joustaa alaspäin 5 luokkaa ja hinta voi joustaa ylöspäin 10 luokkaa. Ja tämä on tehty sillä tavalla, että kun meidän metsäasiantuntija arvioi, vaikka se keskipoistuva, niin kuin tuossa on maalattu, kuuselle 150 litraan ja männylle 170 litraan, niin sitten meille leikkuri tulee vastaan siellä 600 litrassa ja männyssä 120. Ja jos ne puut on sitten olleetkin järeempiä, niin sitten se yläpäähän 10 luokkaa aina voidaan mennä ylöspäin. Ja käytännössähän tämä tarkoittaa sitä, että jos hinta laskee arvioidusta, niin käytännössä nämä poistut puut ovat olleet ennakoitua pienempiä. Ja päinvastoin, jos hinta nousee arvioidusta, niin nämä meidän poistut puut ovat olleet ennakoitua suurempia. Eli sillä tavalla tämä on niin kuin reilu, että se hakkuutapa, harvennustapa niin kuin ei sillä taustalla vaikuta. Totta kai, niin kuin Juha sanoi, me noudatamme niitä hakkuutapoja ja harvennusmalleja, mitkä on kaupalla sovittu, mutta sitten se, että jos vaikkapa laadun tai jonkun muun takia on jouduttu sieltä joltakin alueelta jotakin muuta tekemään sitten pienempää puuta tai isompaa puuta, niin tämä järjestys, kun siellä muuttuu, niin hinta muuttuu sitten joko ylös tai alaspäin, ja sitä kautta tämä niin kuin toimii reilusti metsäomistajan suuntaan.
Mennään vaan eteenpäin. Hakkuukone mittaa meillä tämän järeyden, eli hakkuukone mittaja katkoo puut. Mittaustiedosta saadaan jokaiselle kaadetulle rungolle tilavuus. Ja tämän perusteella lasketaan erikseen poistettujen mäntyrunkojen ja kuuserunkojen keskitilavuus, eli keskijäreys. Ja tätä kauttahan me sitten saadaan järeysrunkohinta kummallekin puulajille, eli sille männylle ja kuuselle, ja sitä kauttahan me saadaan se puukaupan arvo. Ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan, ja nämä meidän nykyiset hakkuukoneet on jo pitkän aikaa olleet siinä mittatarkkuudessa, tämä toimii meillä niin kuin täysin jouhevasti. Tämä ei aiheuta meille minkäännäköisiä ongelmia. Harvennustapa on jo parikin kertaa viitattu. Harvennustapa totta kai vaikuttaa poistuman arvoon. Yleisin harvennustapa, kun puhutaan harvennusleimikoista, on se, että poistetaan huonolaatuisia ja heikosti kasvavia puita, jotta parhaille puille tulee tilaa järeytyä kunnon tukkipuiksi. Tämähän sitten ei meidän malli pääsääntöisesti on. Ja jos hakkuussa kuitenkin poistetaan järeämpiä puita tai tehdään sitten yläharvennusmallinen hakku, nostaa se myös puista saatavaa hintaa, koska järeys kasvaa. Järeysrunkohinta on reilu sekä myyjälle että ostajalle tätä kautta. Uudistushakkuussa meillä on kiinteä runkohinta. Ja me on viimeiset 10 vuotta suurin piirtein vähän reilu ostettu kiinteällä runkohinnalla uudistusleimikoita. Ja niissä tämä poistettavien puiden järeyden arviointi on aina helpompaa kuin harvennuksella, koska kaikki puut sieltä poistetaan pois. Lukuun ottamatta tietenkin säästöpuita tai arvokkaita luontokohteita. Ja sitten uudistushakkuussa puunkorju ei myöskään vaikuta millään lailla poistumaan keskijäreytään, koska kaikki puurungot sieltä poistetaan. Meidän tahtotila on lisätä runkohinnoittelua ja haluamme tätä kautta vapauttaa katkontaa. Runkohinnoittelun avulla me voidaan optimoida jalostusarvoa kaikissa lopputuotemarkkinatilanteissa, eli ennen kaikkea sille sahatavaramarkkinatilanteessa. Ja koska puun voi katkoa sopiviksi kappaleiksi tarpeen ja markkitilanteen mukaan, on järeysrunkohinnoittelu myös kilpailukykyinen perinteiseen tukkikuitohinnoitteluun verrattuna, eli sitä kautta se myös mahdollistaa paremman kantorahatulon maksukyvyn. Järeysrunkohinnoittelun hyötyjä, jos sitä katsoo niin metsäomistajien näkövinkkelistä, niin puustomaksukyky paranee optimaalisen katkonan kautta. Tämä on ihan selkeä juttu. Ja sitten se, että jos joku näkee katkonassa riskiä, niin tällainen teoreettinen riski poistuu, koska sillä ei ole merkitystä, miten se puu katkotaan tässä runkohinnoittelumaailmassa. Tämä on oikeudenmukainen hinnoittelu. Hyvin kasvatetusta metsästä saadaan hyvä hinta ja tämä palkitsee paremmin puutavaralajihinnoittelua ja sitä kautta tuottaa parempaa kantorahatuloa metsäomistajille. Lisäksi sitten meillä on näillä pilottipiirillä kampanja järeysrunkohinnoitteluun liittyen, josta meidän paikalliset metsäasiantuntijat pilottialueilla tietenkin kertoo mielellään lisää. Ja sitten jos tämä miettii niin kuin meidän metsägruupin kannalta, niin tämä runkohinnoittelun avulla voimme optimoida jalostusarvon kaikissa lopputuotemarkkinatilanteissa selkeästi paremmin ja saada lisäksi myös niitä logistisia hyötyjä. Aikataulu tässä meidän järeysrunkohinnoittelussa on ollut sillä tavalla ja maantiede sille sellainen, että me on tätä Lohjan hankintapiiritä, mikä näkyy tuolla harmaalla alhaalla ja sitten tuo Jyväskylä, toi keltainen tuossa keskellä, Joensuu sininen tuolla itälaidassa ja Oulu tuossa vihreällä alueella, niin näillä alueilla me on kesäkuun puolivälissä suurin piirtein tämä pilotointikokeilu aloiteltu. Ja sitten muilla piirillä, että me tullaan tämä käyttöön ottamaan tämän syksyn aikana. Eli tämä tulee sitten meille menetelmäksi koko Suomen osalta ja ei siinä oikeastaan mitään ihmeellistä sen jälkeen olekaan. Sitten jos miettii näitä meidän vaihtoehtoja, niin harvennushakkuulla meillä on jatkossa tulevaisuudessa
järeysrunkohinnoittelumenetelmä. Sitten totta kai meillä on siellä tämä perinteinen tukkikuituhinnoittelu, eli puutavaralajihinnoittelu. Sitten meillä on uudistushakkuupuolella, meillä on runkohinnoittelu ja sillä puolella myös tämä perinteinen tukkikuituhinnoittelu. Ja sitten näissä meidän jatkuvapeitteisissä hakkuissa, niin siellä me tullaan toimimaan tässä perinteisellä tukkikuituhinnoittelussa hinnoittelumaailmalla mallissa. Kiitoksia omasta puolestani ja Katri, ole hyvä. Hyvä, kiitoksia. Lähdetään näitä kysymyksiä sitten tässä käymään läpi. Ole hyvä, Laura. Kiitos. Eli nyt voi laittaa sitten sinne kysymyksiä tulemaan, jos vielä joku askarruttaa, ja aloitetaan näistä kysymyksistä, mitä tässä on jo tullut. Eli miten laho tai sitten mutkaisuus vaikuttaa hinnoitteluun? Joo, jos Juha vastailee täältä, niin mutkaisuus ei tässä tapauksessa niin vaikuta siihen hinnoitteluun millään tavalla. Eli metsänomistajalle annetaan tämä järeysrunkohintataulukko ja ihan sen järeyden mukaan sitten se hinta muodostuu. Eli silloin kun meidän metsäasiantuntija käy siellä palstalla ja tekee tämän arvion, niin siinä arvion yhteydessä hän toki arvioi sitä teknistä laatua ja tämä tekninen laatu tietyn mekanismin kautta vaikuttaa sitten siihen järeysrunkohintatauluun, mutta itse niin kuin katkonnan yhteydessä niin se mutkaisuus ei vaikuta siihen lopputulemaan millään tavalla, eli siinä mielessä turvallinen menetelmä ja meillä on tehty tietyt mallit, joilla me mallinnetaan eri datapisteiden muuttujien kautta ne runkohintataulukot, joissa otetaan sitten huomioon tätä puuston teknistä laatua. Sitten lahon osalta tietysti, kun puhutaan harvennushakkuista, niin aika harvoin harvennushakkuilla tulee onneksi laho-ongelmaa vastaan, eli se on hyvin harvinaista. Toki tietysti Etelä-Suomessa vähän vanhempien kuusikoiden harvennuksen tämmöinen juttu voi tulla vastaan. Laho on meillä omalla yksikköhinnalla, eli sit jos sieltä lahoa joudutaan hakkaamaan, niin sillä on sitten toki lahon hinta, eli se vaikuttaa sitten siihen puukauppatuloon toki, jos sitten leimikko sattuisi olemaan semmoinen, että sieltä lahoa löytyy, mutta harvennushakkuilla se on tietysti aika harvinaista, että lahoa kovin paljon tulisi. Päätehakkuille, jos puhutaan sitten tästä kiinteistä runkohinnoittelusta, niin siellä on myös laholla oma hinta. Ja tietysti kun ollaan Etelä-Suomessa, niin jonkin verran sitä lahoa monesti sitten tulee. Ja tämä toki sama, että kun puhutaan PTL-hinnoittelusta, niin sielläkin laholla on oma hinta. Että siinä mielessä tavallaan nämä menetelmät on niin kuin neutraalit toisiinsa verrattuna. Sitten kysytään, että miten näitä puukauppatarjouksia voi vertailla keskenään, jos muut tarjoukset on puutavaralajikaupalla, että saako metsänomistaja sitten kummallakin tavalla tehdyn tarjouksen? No niin, erittäin hyvä kysymys tämäkin. Eli meidän metsäasiantuntijalta saa, jos haluaa, niin myös sen perinteisen puutavaralajitarjouksen, eli silloinhan niitä voi meidän osalta verrata. Ja ainahan tarjoukset on tietenkin arvioita, että PTL-tarjouksessa niin on paras arvio siitä, että paljon sieltä motteja tulee ja mikä on tukin ja kuidun suhde. Ja sitten taas tässä järeysrunkohinnoittelussa on paras mahdollinen arvio siitä, että mikä se poistuman järeys on, että siinä mielessä niin sanoisin, että järeysrunkohinnoittelu on jopa niin kuin pienemmän tai tarkempi metsänomistajan kannalta sitä lopputulemaa, kun arvioidaan. Sitten tähän liittyen kysytään, että pitääkö metsänomistajan erikseen pyytää tätä järeysrunkohinnoittelua siinä tarjouksessa vai
ja et mikä hinnoittelumenetelmä tulee, jos ei pyydä erikseen? No meidän metsäasiantuntijat aina arvioi sen, ja jos sitten halutaan järeysrunkohinta, niin sen meiltä pääsääntöisesti aina tulee saamaan, kun tämä on koko Suomeen levitetty, että toki sitten jos on harvennusleimikko hyvin poikkeuksellinen ja että siellä on, ei ole hoidettu ja on eri kokoista puuta ja näin, niin sitten on tiettyjä leimikoita, mihin me ei varmaan jatkossakaan järeysrunkohintaa tarjota, vaan mennään sillä perinteisellä PTL-hinnalla, mutta pääsääntöisesti niin pyritään tietysti lisäämään tätä järeysrunkohintaa ja tarjoamaan sitä aktiivisesti, mutta metsänomistajalla on oikeus meidän kanssa toimiessaan, niin totta kai valita, että silloin kun me pystytään molempia menetelmiä tarjoamaan, että kummalla hinnoittelulla hän haluaa sitten kauppaa tehdä. Ja meidän näkökulmasta tietysti tämä järeysrunkohinnoittelu on semmoinen menetelmä, että aika monessa tapauksessa niin se meidän tarjousten järeysrunkohinnan kautta on metsänomistajalle edullisempi kuin PTL-hinnan kautta, koska me saadaan siitä myös etua. Sitten kysytään, että kuinka sopimusasiakkaiden hintatakuu toimii runkohintakaupassa, että miten metsäomistaja voi varmistua siitä, että hintaa korjataan sitten sen todellisen hintakehityksen mukaan? Hyvä kysymys. Eli runkohintakaupassa niin hintatakuu toimii siten, että me katsotaan vastaavan järeyksisiä leimikoita, mikä siellä on ollut korkein hintataso, ja sen mukaan sitten tukkikuitusuhteella, joka on niin kuin sen järeyksessä leimikossa normaali tukkikuitusuhde, niin korjataan sitä järeysrunkohintaa tai runkohintaa, että siellä kyllä hintatakuumenetelmä toimii myös runkohinnan osalta ihan vastaavalla tavalla kuin PTL-hinnan osalta. Sitten ei ole ainakaan toistaiseksi täällä enempää kysymyksiä, mutta haluaisitko Juha vielä kerrata, tai Petri, että mitä hyötyä tästä menetelmästä on metsänomistajalle ja mitkä on sitten toisaalta metsänomistajan riskit? Joo, kyllä. Eli hyödyt lähtee oikeastaan siitä, että tämä on niin kuin oikeudenmukainen menetelmä, reilu menetelmä. Eli jos poistetaan pientä puustoa, niin silloin hinta on pienempi kuin jos poistetaan järeitä puustoa, pohjautuu siihen jalostusarvoon. Sitten jos joku näkee riskiä katkonnassa, niin sen riskinhän tämä poistaa, eli se tukkikuitukatkonta ei vaikuta, mutta edelleen niin kuin on kaikille sanonut pitkään, niin meidän osalta kunnia-asia on se, että tukki otetaan tarkkaan talteen ja meillä katkontareklamaatioita ei ole niin kuin käytännössä ollut. Nyt en edes muista, että milloin olisi ollut. Että siinä mielessä itse näen sen teoreettisen riskinä, mutta jos joku sen näkee riskinä, niin sen riskinhän tämä poistaa täysin, koska sillä katkonnalla ei ole vaikutusta. Ja sitten ehkä vielä nostaisin sen konkreettisena hyötynä, että kun tämä tarkoittaa meille etuja siihen katkontaan sen markkinatilanteen mukaan, niin monesti me pystytään tarjoamaan tällä hinnoittelulla sitten metsäomistajalle parempi tarjous, eli ihan sen puun hinnan kantorahatulon kautta niin sitten muodostuu niitä etuja. Ja riskit sitten, niin hyvä kysymys. En hirveästi tunnista tässä niin kuin huonoja piirteitä tai riskejä metsänomistajan kannalta, että mun mielestä toi on selkeästi niin kuin hyvin riskivapaa menetelmä mun mielestä. Et vaikea nähdä ehkä semmoisia konkreettisia riskejä verrattuna puutavaralajin hinnoitteluun. Ja se on tietysti ollut tämän menetelmän pyrkimyskin, että pystyttäisiin tekemään mahdollisimman läpinäkyvä ja luotettava hinnoittelumenetelmä. Ja silloin kun me kokeiltiin tätä menetelmää viime vuonna, niin
pilotissa olleet metsäomistajat, niin käytännössä kaikki oli valmiita tekemään menetelmällä myös uuden puukaupan, ja se antoi meille tietysti hyvän pohjan ja uskon kehittää tätä menetelmää ja tuoda tämä sitten markkinoille, että tietysti tänä päivänä kaikki uudet tuotteet ja jutut niin pilotoidaan metsäomistajille joko meidän kehittäjäyhteisöllä tai sitten laajemmin tuolla kentällä ennen kuin ne tuodaan markkinoille, ja tästä saatiin kyllä hyvä palaute metsäomistajilta. Täällä on muutama uusi kysymys tullut. Eli oletteko tehneet vertailuja molemmilla hintavaihtoehdoilla samalla hakkuulohkolla, ja kumpi on ollut parempi metsäomistajalle? Hyvä kysymys. Eli ollaan tehty vertailuja, ja kuten sanoin, niin kun tässä tulee meille etuja, niin silloin se tarkoittaa metsänomistajalle myös etuja sen kantorahatulon kautta. Eli ehkä tiivistäisin näin, ja tämä ei tarkoita sitä, että tämä olisi meille edullinen kantohinnalta. Sitä tämä ei tarkoita, vaan tämä tarkoittaa sitä, että me saadaan parempaa jalostusarvoa, ja sitä kautta tuo puukaupan maksukyky paranee. Että se on se juttu tässä isossa kuvassa. Sitten kysytään, että teettekö uudella hinnoittelumallilla tarjouksia myös MHY-valtakirjaleimikoihin? Kyllä tehdään, ei ole mitään estettä tietenkään siinä asiassa, kyllä. Ja saako metsänomistaja motolistat hakkuun jälkeen, joista runkojen järeyden voi todeta? No jos mä vastaan tähän väliin, niin kyllä saa. Eli se mäntyrunkojen järeydet ja kuusirunkojen järeydet voi moto tuolta mittaustodistuksellin mukana tulevalta liitteeltä tarkistaa. Että kyllä läpinäköisesti tullaan toimittamaan ne perästä päin. Sitten kysytään, että miten tämä uusi hinnoittelutapa vaikuttaa puutavaran valtakunnallisiin hintatilastoihin? Valtakunnallisiin hintatilastoihin nyt ollaan ehkä semmoisella alueella, että pitää miettiä vähän, miten tuo vastaa, koska mennään tietysti kilpailusensitiiviselle alueelle. Meidän osalta niin me tullaan kaikki kaupat niin tietenkin tilastoimaan niin kuin tähänkin asti tuonne valtakunnan hintatilastoihin, mutta nyt en hirmu teknisesti tarkalle tasolle ehkä tässä haluan mennä, mutta myös nämä kaupat tullaan tietyllä jaolla niin tilastoimaan tukin ja kuidun hintoihin, ja tietysti meidän toive, tai sanotaan, että oma toive olisi se, että olisi aivan hyvä, että Suomeen syntyisi runkohintakaupoille oma hintatilasto. Se olisi hyvä juttu, mutta niin pitkään kuin semmoista ei ole, niin ne tilastoidaan sinne puutavaralajin hintoihin tietyllä oikealla periaatteella. No, luuletteko, että muut toimijat lähtee sitten kehittämään tämmöistä vastaavaa hinnoittelua? Vaikea sanoa. Että me itse koetaan tämä hinnoittelumenetelmä hyväksi, ja lähdetään nyt tätä viemään sitten tuonne käytännön puukauppaan ja näin, että en osaa tuohon oikein tämän tarkemmin vastata. Sitten kysytään vielä, että millaiset hintaportaat mallissa on? Puhutaanko kymmenistä senteistä per motti vai eurosta per motti järeyden muuttuessa? Silloin kun järeys muuttuu, niin jos puhutaan yhdestä luokasta, niin silloin puhutaan niin kuin kymmenistä senteistä. Siitä jos puhutaan tuosta maksimihaitarista, niin sitten eli 5 luokkaa alaspäin, 10 luokkaa ylöspäin arvioidusta, niin sitten puhutaan toki niin kuin maksimiharukkana euroista, mutta yksittäinen porras, niin puhutaan niin kuin sen kymmenistä senteistä. Joo, se oli viimeinen kysymys. Kiitoksia kaikille kysymysten esittäjille.
Hyvä, kiitoksia. Ja katsotaan tuosta nyt vielä. Loppu. Eli kiitos kaikille tämän päivän webinaariin osallistuneille ja kysymyksien esittelijöille ja luennoitsijoille. Tässä vielä meidän asiakaspalvelun yhteystiedot. Heihin saa yhteyttä puhelimitse, sähköpostilla tai sitten chatitse. Eli sieltä voi kysyä lisää puukauppaa metsänhoitoon ja myöskin Metsäliitto-osuuskunnan jäsenasioihin sekä myöskin, jos oma metsäasiantuntijan tietoja ei ole, niin sieltä myöskin voi kysyä oman metsän sijaintikunnan asiantuntijan yhteystiedot. Sitten seuraavia webinaareja on tulossa jo tuossa syyskuun alussa. On metsälannoituksesta ja sen toteuttamisesta. Ja sitten meillä on tulossa 3 webinaaria, joista yksi on ruotsinkielinen, niin Metsäliitto-osuuskunnan voitonjaosta ja kuinka se uudistuu. Ja tietoa näistä tulevista webinaareista ja myöskin nämä kaikki tallenteet, niin kuin tämänkin webinaarin tallenne, niin löytyy tuolta meidän nettisivuilta metsäforest.com/tapahtumat. Mutta tässä kohtaa haluan toivottaa teille kaikille oikein mukavaa iltaa ja kuullaan webinaareissa. Hei hei!